ammun sua suoraan päähän muuta. What the fuck did I do? Sun Et voi ammo itse pistää asiassa Venom. Se haittaa. Puolet sinä kuitenkin. Ampuu tarpeeksi monesti. Oh. Kyllä, mutta tippuu. What the fuck man? Ei se autakaan vähän vaan räiskiä, niin kukaan vaan kuolee. What the fuck? Ei kuule pilipili kun. No se. Hei niin missä vitussa se on? Se on siinä auton takana. Sen auton lavalla on semmonen laatikko, jossa on asioida. I know. I know the box. Tässä on tyyppi. Kuolet. Vittu, eka kuti oli heidu tuohon Justko minä olen? Se oli toinen tyyppi se. Mulla tekee se legit vaan mieli unohtaa sun kittiä lähteä tän siksi tirannan kanssa. Tapas. Mennään tapaan. Mennään alkaa nyt striimiä heppistä.